No niin, täällä ollaan heti. Täällä ollaan heti. Tota, joo. Viimeksi me menetettiin meidän rakas luottomiehemme Urdnot Rex. Ja sitten ei niin rakas Ashley Williams. Ashley Williams tosiaan meidän yksi äh, meidän miehistön jäsenistä tappoi meidän Rexin, kun meillä oli vähän kinaa. Rexi vähän osoitteli pyssyllä. Ja sitten se ampui sitä selkää ja sitten vielä maassa, kun se oli, niin ampui vielä 3 kutia varmaksi, että varmasti kuolee. Ei riittänyt, että se olisi niinku haavoittanut sitä tai jotain, vaan piti niinku telottaa se siihen. Joo, ja sitten me tehtiin päätös lopulta, että öö, pelastetaan mieluummin, onko se Kaidan Alenko, kuin Ashleyä sitten. Tähän päädyttiin. Räjähtettiin se paikka ja Commander, I know it couldn't have been easy for you down there. Making the call between Alenko and Williams must have been. I'm sorry, sir. I don't know if I could have done it. niin mitä se vastaa. There is no right choice for something like that. I just hope I never have to go through it again. No, I'm not blaming you, Commander. I'm just. I mean, it's hard, you know? Saren's still out there, Joker. Hold it together. We need you. Don't worry, I won't let you down. I want to be there when you make that son of a bitch pay. No just näin. Mm. Myös Joel. Onko meillä kiire? Race Against Time. Oh no, meillä on kiire. Mä olin tässä ihan vaan chillaamassa. You've discovered that the real enemy is not Saren, but a Reaper called Sovereign. A sapient warship of tremendous power. Sovereign is using Saren as a tool to find the conduit, the key to unleashing a new Reaper invasion on the galaxy. Joo. Find Liara Zoni, an Asari archaeologist famed for her knowledge of the Proteans, is being sought by Sharon. Her last known location was somewhere in the Artemis Tau cluster. Joo, niin. Find the conduit. No, joo, no. Mietin, että välillä käyn mielessä, että pitäisikö meidän käydä siellä Citadelissa? Onko siellä jotain meille, tiedätkö, että siellä kannattaisi käydä? Pitäisikö meidän käydä Citadelissa? Missä on Citadel? missä. Me ollaan nyt jossain hyvin kaukana. Kepler, Marunsi, Citadel. Pitäisikö meidän mennä Citadeliin? Ja sitten sieltä käydä Artemis Tau-klusterissa. Mä en tiedä, onko siis täällä meille jotain tekemistä täällä Citadelissa. Täältähän me lähdettiin kato liikkeelle. Mistä me päästään? Onkohan se, missä on ilmalukko? Airlock. Eli tänne ei. Toinen suunta, täysin päinvastainen suunta tänne. Ollaan me oikeassa kerroksessa. Ollaan me kai. Tuosta noin ulos. Täältä. Tässä on meidän
kaksikko Garrus ja Talichora Närräjä. Siinä on saakeli pitkä nimi oli. Equalizing interior pressure with exterior atmosphere. Logged. The commanding officer is ashore. Exo Presley has the deck. Rear Admiral Mikhailovich. Rear Admiral Mihailovic, 5th Fleet. Commander Shepard, SSV Normandy. You don't know who I am, do you, Commander? I command the 63rd Scout Flotilla. You and the Normandy were slated for my unit after shakedown. Then the Council got their paws, claws, tentacles, whatever. They got them on our ship and you. I still serve the Alliance, sir. As a Spectre, I can advance our interests to the Council. You still know what color your blood is, Shepard? I don't begrudge the politician's decision to throw you to the Council. It's an opportunity. I do begrudge this over-designed piece of tin, though. This ship saved our lives a dozen times over. An exaggeration. No. Reports. This experiment diverted billions from our appropriations bills. For the same price, we could have had a heavy cruiser. But no, we had to make nice to the Turians, throw money at a co-developed boondoggle. I'm here to make an inspection, Commander. Normandy is an Alliance warship. I intend to see she's up to snuff. Normandy is an Alliance warship, but she's on loan to the Citadel. That means she's not in your chain of command. I believe this. En mä halua, with että my tämmönen ears. tulee nuuskimaan. Just contradict me. Normandy is not legally part of the Alliance military. I can't allow you aboard without permission from the Office of Special Tactics and Reconnaissance. Sophistry. You're talking like the Council, using the law to obstruct the Alliance. Have it your way, Commander, but expect me to file a report on this. No failaa vaan reporttis pelle. Jos sä tuut tänne haukkuu mun vittu meidän rakasta Normandi-alusta, niin juman kautta älä luuleekaan, että pääset minnekään mun sinne sisälle. Mitä mä skippasin? Commander Shepard? Kuka puhuu? Khaleesa bint Sinan al-Jalani, Westerland News. Would you answer a few questions for our viewers? What do you want to know? You've been given a unique position to represent our race. People want to get a sense of how you'll do that. Oh no. Ja telkkari. Humans have been trying to get the respect of the galactic community for 26 years. With that in mind, what are your feelings on being the first human Spectre? The Spectres represent the best of every species in the galaxy. To be asked to join them is an honor. Some have said your appointment is the Citadel throwing humans a bone. Have you encountered any situations where the Citadel asked you to place its needs before the needs of Earth? Have you encountered any situation where the Citadel asked you to place its needs before the needs of Earth? They know better. Mitä tää meinaa tuon punaisella? Mä tavallaan haluaisin niin vastata, että niin kuin they know better, mutta sitten taas kun tuon punaisella, niin mä kannattaa, kun sitten toi it's not like that, niin... I think they know not to ask me to work against my own people. I think our viewers will be glad to hear that, Commander. You've been given command of an advanced human warship for your missions. Is there anything you'd like to say about it? Mä meinaanko toi punainen ja sininen niin kun, onko toinen niin kun on ne kaksi, mitkä ne on tavallaan se hyvis playthrough ja sitten on se pahis. Ja sitten siinä on se juttu, mä mietin, onko tää niin kun se toinen niin kun, ja tää se toinen vastaus. You've given command of an advanced human warship for your missions. Is there anything you would like to say about it? She's a fine ship. Details are still classified, I'm afraid. I can tell you she's a fine ship and has the best crew I've ever served with.
Some members Just of näin. that crew are aliens, as I recall. Do you think it was appropriate to hand Earth's most advanced warship over to the Citadel? Time to shut you up. Mitähän toi sanoo? I wasn't aware it had been handed over to anyone. I'm in command, and last I checked, I'm human. Same goes for my crew. Human, yes, but you do work for the Citadel now, Commander. Speaking of your new job, did the Council order you to sabotage human research concern on Noveria? I blew up the hot lab. Ai, niinhän me tehtiin, mutta I'm afraid I can't discuss the details of my missions. So you were there on a mission from the Council? That's very interesting. Given your recent experiences, do you think humanity will ever get the respect it deserves from the galactic community? Respect's a funny thing. People always assume they deserve it. The truth is, respect is earned. And I firmly believe we can earn it. You're an idealist, Commander, but a sincere one. I hope you're right. Ai, One tää last olikin question, Commander. kiva taas Rumors pelata back pitkästä home aikaa say vähän you're Mass tracking Effectia. a rogue Spectre named Saren. Do you have any comment on that? Tavallaan mä en haluaisi liikaa sanoa mitään tästä. Road back home, say you're tracking a rogue spectre named Saren. Do you have any comments on that? I can't confirm or deny that. No me sanotaan toi. Saren instigated the attack on our colony at Eden Prime. Once his involvement was proven to the Council, I was assigned to bring him in. That's surprising, Commander. The official line says Eden Prime was attacked by rogue synthetics. Mä mietin Good luck sitä, on your mission. Thank you for your time, että Commander. tuleekohan mulle nyt... Miksi toi näytti hetken ihan superkunnassa, mutta tuleekohan mulle nyt niinku oikein kunnon niinku satikutia tuo jossain councilissa, kun mä menin niinku kertoo tosta Saren jutusta, tai silleen niinku, että telkkarissa on kohta, niinku, nyt sanoi just, että official lines on sanonut, että ei ole maininnut, että Saren eli Spectre olisi tehnyt pahuuksia siellä, että A Solarian excavation team has run into an unexpected problem after unearthing a Prothean dig site. Hanar protesters have blockaded the dig site. voi olla, että jotkut ei tykkää, että mä oon mennyt tonne telkkariin vähän puhuu missioneista. Kukas tää jotain kuin Police? Tai onhan toi joku C-Sec officer? I don't know. Maybe. Onkohan täällä Embassy Lounge? Käydään Embassy Lounge. Siellä on joku huutomerkki. Eli se tarkoittaa, että siellä voisi olla meille jokin mission tai joku encounter jonkun henkilön kanssa. Nassana, no niin se on tässä. Commander Shepard, I am Nasana Dantius. I see you got my message. Mikä message? It sounded like you needed some help. Mä en muista mitään My messagea. sister Dahlia is a crewman on the cargo vessel operating out beyond the fringes of the Traverse. Her ship was attacked by privateers. There were no reported survivors. I'm sorry for your loss. This is where it gets complicated. Last week, I received a message with her voice on it. Dahlia is alive. The rest of the crew was killed, but she was taken prisoner. The slavers demanded a huge ransom from me in exchange for returning her unharmed.
Why didn't the raiders kill Dahlia along with everyone else? My sister probably told them who she was. My family's very wealthy, Shepard. They must have realized she was worth more to them alive. Mä tavallaan haluaisin sanoa silleen, että you'd better pay, eli maksat niille, niin sä saat. Ja tavallaan mä oon sitä mieltä, että aina kun on joku kiristysjuttu niin oikeasti irla ja näin, että ei pitäisi ikinä maksaa, vaan hoitaa se niin sit muuta kautta. Mutta ehkä me vastataan tästä välistä tämä what's my part, eli mitä toi haluaa, kysytään mitä se haluaa, me teemme. I've already transferred the funds to the account they specified. Only they never released her. They haven't contacted me since. Just näin. I made a terrible mistake, Shepard. I'm a diplomatic emissary. By law, I'm required to report any attempted extortion to CSEC immediately. But I was afraid for Dahlia, so I just paid the ransom. Now she's still missing. And if anyone finds out what I did, I could end up in jail. You want me to find her and bring her back? You only need to bring her back. I've already found her for you. I Okay. tracked the ransom payment through several accounts. Eventually, it led to a small mercenary band operating out of the Artemis Tau cluster. Sinnehän meidän I matkaa need you to menossa. go to the Merc base, take them out, and bring my sister back. You shall be well rewarded. Don't worry. I'll bring your sister back. Thank you, Shepard. I knew you were the right man for the job. Come back and see me when the job is done. Mikä ton nimi oli? Nassana? Find Dahlia. Joo. The Solstice in the local cluster and deal with the rogue VI on Earth's moon. Mikä tää on? Mikä tää on? Find the console. Bossless console is located in the exogeny base. Find it and download data on the OSD. The lot mentioned something about the Matano system, the Maroon Sea cluster. Would be good place to start your investigation. Head to the Armstrong Nebula cluster to investigate what the Get are up to. Juman kautta meillä on paljon kaikkea tässä. Go to the Strenus system. The Horsehead Nebula cluster and search signs for Garrott's brother and his ship. Meillähän on älytön määrä kaikkea tässä. Jokaisella mahdollisella eri hemmetin jokaisessa mahdollisessa paikassa. Tuolla on eli me pitää mennä niinku tänne. Tuolla on toinenkin huutomerkki. Mennään katsoa, mitä siellä on meille. Mä oletan nyt niin, että vaikka tuossa luki, että Race Against Time tai jotain tällaista, että meillä ei nyt oikeasti ole silleen kiirettä, että me voidaan tehdä jotain näitä muita missioneja tässä niinku samalla niinku näitä sivutehtävähommia. Meidän on pakko edetä päätehtävää. Koska mä en halua juosta tätä peliä läpi. Mä haluan oikeasti pelata tämän silleen kunnon läpi. Tutustua tähän maailmaan ja hahmoihin ja kaikkeen ihan kaikessa rauhassa. Ei kun älä nyt sano, että tää on tää. Voi saatana. Any progress with that Hanar? I think you should let the Hanar preach in the Presidium. The Presidium is a place of culture and respect. It should not be filled with zealots shouting their idiocy. Why should the Jellies get special treatment? Every other species understands and obeys the laws. Has anyone actually complained about this Hanar? Not yet, but any good CSEC officer removes problems before they create a public nuisance. If you want to get promoted, learn to pick your battles. Let it go. I suppose I can tell my superior that I attempted a diplomatic solution.
Some other C-Sec officer can arrest the Hanar. It's no longer my problem. No niin, mahtavaa. Me saatiin toi... me saatiin Paragonia plus. Katsotaan, mikä meidän tilanne on tällä hetkellä. Mistä mä näen sen? Squad. Ai, me ollaan selkeästi enemmän Paragon kuin Renegade. Hakan pistetään. Pistetään pisteellä. Voidaan tällä hetkellä laittaa heavy armori. Mitenköhän heavy armori hidastaako se meitä jotenkin? First aid. Tää on charm. Me voitais charmi pistää maksimiin ja samoin intimidate. Sitten me saadaan ainakin kunnon tommosia juttuja. Electronics. Pistetään kaikki vaan siihen. Ja sitten on tää minni. First aid. Pitääkö sillä, mikä on damping? Increase the radius of sabotage, overload and damping by... Joo. Antaa toi tonne, koska sitten me saadaan avattua toi hacking. Mä en tiedä. Temporarily drives basic robotic enemies berserk. They will attack anything nearby including their former allies. Toihan on tosi hyvä. No. Pitääkö me... The officer has left, and this one is free to share the glory of the Enkindlers. This one offers its appreciation. Happy to help. This one has little money, but it can offer this. Now finally, this one can continue sharing the truth unimpeded. Mä en tiedä, oliko tää nyt hyvä juttu. Me saatiin tehtävä tehtyä. Ota pois. Joo. Käydään tuo Citadel Towerissa. Joo, jää sinne höpöttää, mua ei kiinnosta. Mä en tiedä miksi mä autoin, mä olisin voinut tehdä toisenkin päin, että mä olisin käyttänyt mun puhelahjojani sen C-Sec-officerin puolesta, että joo, no mut antaa toisen höpötellä juttujansa siellä. The Krogan Group had contracted Binary Helix to perform studies with a long-range goal of curing their genetic sterilization. The group later sued for a return of investment money when the study produced no viable results. Ai toi kamera on. Joo, onks täällä jotain? Ei tarvinnut ottaa. Eikö täällä ole mitään meille? Mitään mielenkiintoista? Ei tää vissiin oo. Ei täällä vissiin oo meille mitään. Garrett. I really appreciate what you're doing for me. Please let me know as soon as you find any information on my brother. Niin. No. Meillä on paljon nyt kaikkia tehtäviä eri puolilla galaksia, joten mennään nytten Normandille, eli meidän rakkaalle alukselle, ja sitten lähdetään tekemään jotain noita meidän missioneista. Meillä on nimittäin aika paljon näitä. Voitaisiin aloittaa ihan täältä. Just toi tyyppi, kenen kanssa me puhuttiin tuossa. Niin meidän pitää mennä Strenus-systeemiin, Horsehead Nebula-klusteriin ja etsiä
jotain tietoa sen veljestä ja sen veljen aluksesta. As the Turians are properly contrite for releasing the genophage upon the Krogan. You're assuming that sterilizing them was a mistake. No nyt puhuu jotain siitä Kroganien jutusta. Eli onko nyt niin, että tonneko meidän nyt pitää mennä? Näkyykö se jossain toi? Näkyy tuo. No niin, meni tonne. Näkyy tuossa alhaalla minimapissa. Siellä se breachaa. En tiedä, oliko virhe Juman kautta tommonen meikältä. Oliko se? Ei, kun eikö se ottanut Seasec Academiin, minne meidän pitää mennä? Me pistin aivan väärään paikkaan. Se on tonne. Mennään sinne. Eikö se ole niin? Se on siitä... Ne Seasec Academiin siitä... Niitä ihme hissejä pitkin jonnekin, niin sitten päästään Normandille. Normandylle. Mikä tää on? Ei mikään. Tänne vaan jatkuu tie. Siellä vetelee jokut lentävät autot. Eli tästä alas ja sit ovista oikealla sisään ja In breaking news, Chairman Burns of the Parliament Subcommittee on Transhuman Studies has been kidnapped by biotic extremists. The biotics commandeered a freighter and were last seen in the Hades Gamma Cluster. No demands have yet been made. ok. Sellaiset uutiset sieltä. Lisättiinkö toi journaliin nyt toi juttu? Find the freighter in Farinata system of the Hades Gamma Cluster and make your way to the biotics on board. God damn, kun tulee tehtäviä oikealta ja vasemmalta. Choice in armor is awfully limited, Tally. Couldn't you wear something without a helmet? No, living in the clean environment of the flotilla has weakened our immune systems. The environmental suits protect against diseases. So your people are forever wandering, and now they couldn't settle if they wanted to. I'm sorry. Sieltä tulee vähän tämmöstä information. Onko tää Normandy? Kyllä tämä on Normandy. Ei muuta kuin Normandian maihin nousu ja sitten matka kohti mitä ikinä me nyt lähdetäänkään. Logged. The commanding officer is aboard. Exo Presley stands relieved. Eli nyt lähdetään kohti Strenus-systeemiä. Me ollaan luvattu, että me käydään... Message coming in. Patching it through. Commander, Miss Al-Jalani's story on you just aired. She shouldn't have ambushed you like that, but you handled it pretty well. Tää on nyt siitä, kun se tuli se toimittaja siihen ja me annettiin se haastattelu. We had differences of opinion, sir. I hope she at least believed my sincerity. You handled yourself pretty well, Commander. She came across like a raving idiot. There is one other matter, however. The Citadel has been trying to play down Saren going rogue. It makes the Spectres look bad. Your mention of him was politically inconvenient.
How angry was the council? About what you'd expect. Don't worry too much about it, Commander. Mun mielestä ihmisten pitää saada tietää, että se sarja on mitä nyt tapahtuu? Aha. Eipä lähettykään ilmeisesti minnekään. Haluaako Council nyt niinku jutella munkaan? Okei, mä luulen, että toi lataa, mutta eihän se ladannut mitään, vaan se meni vaan tähän. Eli mikä se oli se paikka nyt, mihin me haluttiin mennä? Me haluttiin mennä johonkin Strenus System. Traveling through the Strenus System. Missä on Strenus System? Eli Serpent Nebula, Horsehead Nebula, Exodus Cluster, Local Cluster, Artemis Tau, Hades Gamma, Genimi Sigma, Agos Rho, Atticad Beta, Voyager Cluster, Marion C, Styx Theta, Hawking Eta, Kepler Verge, Armstrong Nebula, Sentry. Mistä on niinku... Täällä on paikka löytää Sol. Asgard, Utopia. Verinata. Nyt mä täytyy vähän tiedä yhtä, mikä hitto tää on tää, mikä meidän piti mennä. Horsehead Nebulas, okei, no niin, selkis. Vois lukea tälleen tarkemmin lukea noin. Eli tonne. Täällä pitäisi olla joku Strenus, no niin. Let's see, miten käy. Löydetäänkö The Brother? Niin, minnehän täällä nyt mennään? Vaikka tonne. Jos kan... Okei, sinne ei voi mennä. Sinnekään ei voikaan mennä. Trelyn. Eikö täällä voi mennä minnekään? Kavin. Ja nyt nimenomaan tänne pitänyt tulla sen tehtävän mukaan. Ja journaliin tuli jotain nyt. No niin, eli...
Go to the research in the Horsehead Nebula Cluster Research for Science of Garros Brother and his ship. Joo, ja sitten kun me mentiin, niin tuli... Mä en tiedä mitä UNC meinaa. Mitä meinaa UNC? Mut nyt tuli niin kun... Tämä tuli. You found Salarin Arthur, keep looking for more. Mistä? Keep searching for more elements and minerals as you travel, survey any that you find. Nää nyt on kai katsottu, eiks niin, nää kaikki hemmetin paikat, mikä tässä nyt oli. Eikä täällä edempää ole mitään. Joo, tässä oli kaikki. Onks täällä... Kävättää me Noverias, kun se on kuitenkin tässä samassa Horsehead Nebulassa, vai mikä tää oli? Ei nyt sinne ländätä. Survey. Material writings recovered scans of the planet Veles reveal small abandoned vessel. Your salvage team brought the ship on board and dismantled it, whereupon they discovered one of Matriarch Dilin Naga's writings. Okei, tuliko tuossa nyt jotain infoa meille? Joo, rahaa ja XPtä ja... These writings belong to Matriarch Dili Naga. It looks like there are many other writings to be found scattered across the galaxy. Okei. Eikä tää on tämmönen joku sivujuttu. The two crime lords are located in the hand system of the Gemini Sigma cluster and in the dig system of the Hades Gamma cluster. Eliminate both of them. Pitäisikö meidän mennä tonne sitten? Eli... Gemini Sigma clusteriin mennään nyt ja siellä oli joku Han. Niminen mesta. Mennään sinne. Onko se tossa? Tossa. Han. Joo. Eli nyt kun aina kun me mennään jonnekin, niin me voidaan katsoa kaikki ne planeetat ja jos se lukee survey, niin tehdä survey, sieltä voisi saada jotain. Survey. Light metal survey scans from orbit have detected large deposits of beryllium. Okei. Okay. Siellä ei ole mitään. Paravin. Matriarch writings discovered. Scans of Paravin revealed an unnamed station in geosynchronous orbit. Your salvage team found no evidence on the origins of the station, but they did find one of Matriarch Dili Naga's writings on board. Okei. Okay. Mihinkään meidän täällä muuten sitten... Täällä voi ländää Mavikoniin. Voiko täällä ländätä edes muualla? Ei, eli kai me sitten Mavikoniilla mennään ländäämään. Jos meidän tänne piti tulla. Mitä meidän tekemään tänne? Tai Crime Lordia tappamaan.
Okei. Hyvät jousitukset tossa. Medal of Exploration 1 tuli tuollainen. Missä Perskutan suuntaan tästä pitäisi lähteä? Ja tänne. Joo, tää on vähän jäisempi mesta tää. Me ollaan myös ihan eri suuntaan kuin missä toi on toi merkki, mutta täällä mä emme varmaan noitten vuorten yli päästä. Katsotaan, me voidaan kiertää se vuori täältä. No. Tää kartta ilmeisesti päättyy niinku tähän. Takaspäin. Voidaan päästä suoraan tonne sitten. Kai. Päästäisikö täältä jonnekin? No tultiin me täältä. En tiedä, lähdetään etsiä ja kattoo. Mutta tänne päin vaan. Oh god. Tää on aivan kamala tää maasta. Tuo näkyy minimapissa jotain tuo oikein, me pitää mennä täältä jostain. Eiks niin? Mä en edes tiedä. Debris. Syndicate Hideout. Koska toi... Joo, Mä en tiedä yhtään, että minne täällä voi niinku silleen järkevästi kulkea. Mennään sitten, katsotaanpa seksi täältä jostain. Täälläkin tulee vastaan tuollainen hemmetin punainen reuna. Mut kai täältä pääsee kiertää silti. Joo, pääsee. Tonne mun mielestä ei kannata lähteä tonne. Lähdetään täältä katsoa, jos täältä pääsis kiertämään. Ja hyvinhän täältä pääsee. Ja siellä on jotain. Mistä pääs? Survey mineral. Light metal survey. You have successfully surveyed large deposit of cobalt. Okei. Okay. Onkohan täällä nyt oikeasti meille... No, tuolla on toi tehtävä, se meidän pitäisi löytää tuolta toi. Huutomerkille meidän pitäisi päästä. Sitten tuolla on tuo joku debris. Niin koitetaan nyt sekin. Ei ollut tarkoitus. Joo, Tonne halutaan. Tää ärsyttää, kun alkaa pakittaa, jos mä käännän hiireillä tuota suuntaa, mihin tää kattoo.
Täällä on vähän tasaisempaa, tää näyttää paljon kivemmalta. Tää on jotenkin vähän pelottavakin. Kohta tulee varmaan joku saakeli jäämato, joka syö meidät. Toivottavasti ei. Ei, onks nää niinku tasankoa? Koska jos on, niin sit tonne pääsee aika helposti nyt sitten. Vai onko se vaan... Mä en tiedä mitä se on. Täältä varmaan kannattaa mennä. Uskoisin, että täältä kannattaa mennä. Halutaanko me mennä tuohon Syndicate Hideouttiin vai eka käydä hakee toi Debris-juttu? Mä en tiedä mitä tuossa Debris-jutussa on. Tuo näkyy nyt jotain. Onks toi nyt? Toi on varmaan se Hideout. Mut me halutaan ehkä käydä tuo Debris-mestalla ensin. Tuossa muuten näkyy minimapissa jotain, mitä voi ampua, mutta ei nyt. Jos me nyt ensin käydään tuo toisella pisteellä, tullaan sitten takaspäin. Mä mietin, että voiko olla, että päästään tänään tää peli läpi. Voin sanoa, että ei olla pääsemässä tätä ykköstä tänään läpi, eikä tarvikaan päästä. Meillä on aika paljon kaikkia tällaisia tehtäviä tekemättä vielä, kyllä tämmöisiä sivujuttuja. Et joo, varmaan jos me pelattais tää peli vaan nyt niinku niin, että mentäis päätarina vaan ja silleen, niin sittenhän me varmaan päästäis halutessamme tänään läpi, mutta ei me tätä kyllä tänään yritetä mitenkään läpi juosta. Katsotaan, tässä olisi enemmän tasasta, kun mennään täältä. Ei siinä ole yhtään sen tasaisempaa. Näin. Picking manual bypass. Noin. Armor upgrade. Shield modulator VI eli IF ei 6. Incendiary explosive 6. Okei. Area map. Mitä area map? Karrus. Karrus on varmaan meidän alus. Joo, tuo me käytiin ja napattiin se vestiin. Joo. Ei muuta kuin hypätään tähän takaisin ja lähdetään tonne. Kai mun pakko nyt varmistaa, että kai täällä ai niin, täällä muuten on... Arvasin, että jää tuo hemmetin chatting. Näin. Nyt on oikea kategoria. Näin. Pahoittelut siitä. Toki. Ja kenellekään mulle kuin itselleni tarvitse pahoitella. Käytännössä tuota hommaa. Mennään tuolta. Täältä pääsee nimittäin vähän tasaisempaa reittiä. Jos mä osaan lukea karttaa yhtään oikein.
Mitenköhän me päästään tonne? Tuossa taitaa olla se, missä on se hideout. Syndicate hideout taisi lukea mapissa. How to enter Syndicate hideout, se on se kysymys. Eikä me tonne tarvitse kiivetä. Pitäis meidän kiivetä tonne päälle. Päästään me tonne päälle edes. Kai se pitää yrittää, jos tässä ei ole mitään muuta entryä selkeästi. Miten tonne pitäisi päästä? Tuskin tonne nyt lähes pysty suoraan seinämään pystyy tällä kiipeä. Ehkä jostain tästä voisi päästä. Näköjään päästä. Aha. Au. Meidän aseet on ylikuumentunut. Oliko se siinä? Taisi olla siinä. Ja sit aseet kättöseen. Näin. Me ollaan hideoutin sisällä. Anybody? Anybody here? Huh? Nyt näkyy... Oho, tuolla on muuten vähän enemmän porukkaa. Se nousi näköjään siitä vielä, mutta eipä nousi toista kertaa. Näin. Sitten otetaan haulikko. Se lensi vähän joo. Noniin. Nyt olisiko snipu-aika? Tää on vähän snipu. Näin ja sitten... Mitä on, mutta... Sielläkö on joku? Siinä. Niin kuin minimapissahan me nähdään. Crime Lord defeated. Ai hitto, mä... Mitä siinä luki? Minä en lukenut. Minä en nyt lukenut yhtään. Täällä jotain loottia meillä. Tai nyt tää yksi Crime Lordi on saatu tuhottua. Medical plus 1. Ja toi. Olisiko journalissa nyt jotain lisää? Mikä tää oli tää meidän? Eliminate Crime Lords check. Finish Crime Lords. The two Crime Lords are located in the hand system of the Gemini Sigma cluster and
in the dig system of the Hades Gamma Cluster. You kill the first, now eliminate the second. Okei, no niin. Eli siellä on selkeä seuraava paikka, mikä pitää mennä. Tämmönen Crime Lordi viimeistelemään. Mutta ootas nyt, me tultiin tuolta. Niin mennään vähän katsoa, että mitä täällä muuten, että onko täällä vielä jotain lisää. Eihän me täältä nyt tyhjin käsin lähdetään, me halutaan loottia. Vihollisia täällä on, tai sitten ei oo. En tiedä. Nyt jos täällä olisi jotain loottia meillä. Jotain täällä on. Biotic Amp. En tiedä mitä nuo on, jotain biotic-juttuja. En tiedä siitä sen enempää. Manual Override. Se oli helppo. Phoenix 6, Chameleon Tool 6. Mitä on Reduce to Omnigel? Mä en tiedä. Oliko siinä kaikki? Mitäs? Okei, no niin. Niillä ei ole muuta. Ja sitten vielä toisella puolella on vielä tuo yksi huone. Käydään siellä ja sitten lähdetään veke. Täällä tuskin on vihui enää. Manual Override. Noin. Hammer VI, Phoenix VI, Gladiator VI. Quarian Light Armor, Sniper Rifle ja Light Armor Human. Okei. Armor Upgrade, Shield Modulator ja Armor Upgrade Kinetic Buffer. Ei mitään hyvä, mikä on Kinetic Buffer. Grenade Upgrade, Cryo Explosive, Weapon Upgrade Kinetic Stabilizer. Okei. Täällä on vielä muutama tämmönen, josta saadaan Medigel. Silleen pitää väliä olla, koska vielä Medigel, eikö toi on Medigel, mikä tossa näkyy? Medigel on kuitenkin täynnä meillä. No niin, ei muuta kuin, mikä oli seuraava paikka, mikä piti mennä? Se näkyy tuolla journaalissa. Ei toi vaan Hostile Takeover. Mä en oikein ymmärrä tätä. Siis kun me käytiin siellä ja me saatiin jotain uusia tehtäviä vaan sitä kautta. Me saatiin jotain Asari Writings ja Valuable Minerals ja Located Signs of Battle. Ei noi on tommosia tavallaan vaan niinku jotain keräilyjuttuja, että me voidaan löytää noita survey-juttuja. Niin, Hostile Takeover. Nyt meidän pitää mennä Gemini Sigma Clustersiin. Pitääkö me olla siellä nyt? Siellä, mikä meidän pitää mennä? Hostile Takeover. Hades Gamma Cluster, joo, sinne pitää mennä. Hadekseen siis. Ja pääsuunta tuonne. Sigmasta Gammaan. Ja nytkö meidän pitää nyt on muuten semmoinen kysymys, että miten me päästään pois täältä? Return to Normandy, no niin. Päivä oli se hetkonen. No niin, se onneksi kävi helposti. Sitten Hades Gamma Cluster on seuraava kohde.